Täällä enää kaistoja saa tänne. Jatketiellä Mannerheimin tie 1 kilometri. Sinä kato elokapinoitten juttuja taas kato. 3.9. 7.9. ja 27.9. No sinne. Voi helvetti. Ensi viikolla. Ensi viikolla taas on tukossa tie. Onneksi se on nyt. Nyt se olisi voinut olla nyt. Mm. Epäse mihinkään. Ihan ensi viikolla. Laivaa kohti. Aha. Tuleeko raitsikka kylkeen? Badishokkiini, voi voi. Kaikki konkurssi. Kato tästä, ne purki vaan yhden kerrostalon. Mm. Tommoseen ihan koko helvetin iso. Rakentaa uuden. Metrin päästä käytä kahta vasenta kaistaa ja käänny vasemmalle tielle Etelä-Esplanadin. Joo, katsotaan montako kaistaa siellä on. Oi voi.
No. Kestää. Se menee Viking Linen bussi. No niin. Saa kun yks kaista koo pyörätie tehty, helvetti tuo. Joo. Intialainen buffetti. Se on ruottalaisia nää. Tää tota... 13.50. Nää tää turisteja. Innos. 13.50 intialainen buffetti. Kuusi minuuttia aikaa. Käytä oikeaa kaistaa ja käänny vasemmalle. Kato, se on Haavisamadre tullut takaisin. Siellä se meidän laiva on. Niin. Mut odotamassa. Tuleeko toi? Kyllä. Aika vittu. Nyt pitäis mennä tää. Mennään vaan. Käys nyt tuus sieltä. Käänny vasemmalle satamakatu, sitten käänny oikealle kanavakatu. Joo joo. Tämä pitää
tänne tulee katoa matkailijoita. Käänny oikealle, Kanavakatu. Joo. No niin. P3, mutta P5. No niin, vitsi, me nähtiin ajaa matkailijoiden päällä. Nekin menee matkalla. Juu. Täällä pitäisi olla joku portti. Tänne ei vaan niin ajeta enää. Tässä vaan tuolla ainakin yksi paikka. Joo. On. Tästä käännytään parkkipaikka vitoseen. Aimo parkki. Eiku satamaparkki, mikä tää on. Tää pitäis vasemmalle, sitten saavut määränpäähäsi. Tää pitäis nostaa. 100 metrin päästä. Niin, tää nousi, kun... Nyt se nousi. No niin. Mihin me laitetaan? Tossa. Lippuautomaatin viereen. Meijäihän ei tarvitse... Eiku siinä on, kato. Siinä oli. Tää on sähköautoja ja... Varmaan vaan sitten tuo. Kai se mahtuu. Olet perillä. Aimo parkki P5 Port of Finland. Tää oli kyllä simppeli homma. Katsotaan nyt, että onko auto tuhottu. Ei
Eikä ne täällä Katajan nokalla rikoa autoa. Ihan ehjähän se on.